Eli siis mä laitan myyntiin tämmösen mun kepparin. Tällaisena, anteeksi mä en voi tehdä semmoista erilaista videoa, koska mun toi videojuttu ei toimi, tai se. Mut siis tällainen. Tää on tosiaan hyvässä kunnossa, tää on tämmöstä pörrökarvaa. Joten tää on niin hyvää laatusta kangasta. Tällainen. Täällä on nää suitset. Jos ostat tän ja suitset tulee ilmatteeksi, koska nää on ihan huonot nää suitset. Kun nää on tuolta tolleen liimattu. Ottakaa mä otan kameran näin. Eli siis tuolta tolleen liimattu. Tänään tää poni siis on. Täällä tulee tämmönen hyvin tähty. Tässä ei oo missään semmoista reikää. Tää harja on tasasta, koska mä oon leikannut sitä. Niin toivottavasti joku haluaisi ostaa tän, koska mä haluaisin semmosen uuden fursuitasun, mitä mä oon pitkään halunnut. Niin tämmönen keppari olisi myynnissä. Eli siis tämän hinta on 30 € plus postarit. Eli siis 30 plus postarit. Tällainen. Tää on nyt siis... Niin, joo. Hinta on 35 plus postarit. Jos haluat ostaa tätä, tai ostaa tän, niin laita vaan tonne kommentteihin, että... Jotain laita kommentteihin, että haluaisit ostaa tai vastaavaa. Niin sit yksellä sovin, näytän, eikö siis kerron mun sähköpostiosoitteen, niin silloin kerron sitten ton tilinumeron ja vastaavan. Mut siis tällainen. Toivottavasti joku haluaa ostaa. Moikka!